Jumalan rauhaa teille jokaiselle. Keuruulta Juhanan tie 5, 12. Sateinen lauantai päivä ainakin täällä Keuruulla vettä sataa yhtenään. Siinä lorussa on sanottu, että milloin saamme poutasää, mutta nämä kaikki on tarpeen. Aurinkoa, sadetta, lämpöä. Se mahdollistaa sen asian, että myös maa tuottaa hedelmää ja viljaa ja kaikkea sitä, mitä me täällä elämiseen tarvitaan. Tiedätkö, ystäväni, tänä aamuna meidän Herramme on voittaja. Hän on käynyt läpi kuoleman. Hänen voitostaan me laulamme. Hän on kuningas. Luen kohta Jumalan sanaa, mutta tässä, kun aloittelin tätä videoa, niin sitten nousi tässä ajatuksessa just, että kun me herkästi puhumme, miten Jeesus on voittaja, hän on kuningas, hänellä on kaikki valta taivaassa ja maan päällä. Niin tämä on ihana asia. Tämä on suuri asia. Mutta sitten toinen asia on tämä, että onko se totta sinun, minun, meidän elämässämme, herätysliikkeissämme, monikossa sanoin tuon, seurakunnissamme, Jumalan lapsen, Jumalan kansan sydämessä ja elämässä, hänen palvelijoittensa sydämessä ja elämässä. Jossain vaiheessa ihmiset ottivat Jeesusta kiinni ja aikoivat tehdä hänestä kuninkaan, mutta hän lähti pakoon heidän käsistään. Sitten jossain vaiheessa kansa lähti etsimään kuningasta, asettaakseen kuninkaan paikalleen ja valtaistuimelleen. Kyllä me tarvitsemme tällaista auktoriteettia elämässämme, mutta eri asia tiedostaa, että tällainen on olemassa. Ja se asia, että tämä kuninkuus ja auktoriteettius ja voima ja se todellinen syke myös olisi minun, sinun, meidän elämässämme. No ei tästä sen enempää. Mutta se on ihan totta, että sana on meidän keskellämme ja tämä Jumalan sana haluaa myös tulla lihaksi meidän elämäämme, haluaa tulla todeksi sinun ja minun elämään. Kiitoksia jokaiselle, jotka olette muistaneet rukouksiin Hekkala Veikkoa ja Kirsiä. Kiitoksia jokaiselle, kun olette muistaneet yhdelle vähimmistä työtä Euroopassa rukouksissa. Varmaan myös kannatte omia seurakuntianne Herran eteen. Työntekijöitä seurakunnissanne ja eri palvelustehtävissä olevia seurakunnissanne uskollisesti ja säännöllisesti Herran eteen. Tämä on minun käyttämänä melkein fraasiksi tullut, mutta se on totta. Raamattu sanoo uudelleen ja uudelleen, että vanhurskaan rukous voi paljon, kun se on harras. Mutta nyt tänne toisen Samuelin kirjaan 9. lukuun ja siinä on otsake David ja Mefiboset. Se on valtavan paljon asioita. Heti jo alkuun tässä, että nyt Davidhan on kuninkuutensa siellä huippuvaiheessa. Hän on koko kansan, Jumalan kansan kuningas ja hän on saanut voittoja ja hänet on asetettu tuohon kuninkuuden paikalle. Ja heti tähän alkuun sanon, että näyttää olevan, että Daavid ei ylpistynyt siitä. Jumala haluaa siunata sinua, minua, meitä, jokaista, viedä eteenpäin. Ja sitten asettaa määrättyihin tilanteisiin ja asioihin ja asemaankin. Mutta Jumala armahtakoon ja auttakoon, että minä, me emme ylpistyisi. Emme tulisi, miten se sanotaan, itse riitoiseksi. Vaan voisimme säilyttää tätä Daavidin mielenlaatua. Tai vielä paremmin sanottua Jeesuksemme mielenlaatua. Hän nöyritti itsensä ja tuli meidän kaltaiseksemme sen takia, että rakasti sinua ja minua. Jakeessa 1.9. lukua David kysyy tällä tavalla, että onko Saulin suvussa enää jäljellä ketään, jolle minä voisin Joonatanin tähden osoittaa ystävällisyyttä?
Sitten hänen palvelijansa tuodaan hänen eteensä. Sitten häneltä myös kysytään uudestaan kolmannessa jakeessa. Eikö Saulin suvusta ole jäljellä enää ketään, jolla minä voisin osoittaa Jumalan laupeutta? Jumala on laupias ja armahtavainen rakastaa. Daavidilla oli tässä sellainen, miten mä sanoisin, nöyrä sydän. Hyvä sydän. Hänellä oli ystävä Joonatan, jota hän rakasti, kunnioittivat toinen toisiaan kauniisti. Sitä asiaa ei saa vääristellä. Hän palveli Saulia kuningasta, teki tätä kaikkea sydämestään. Ja nyt kun hän tällaisessa asemassa, niin onko Saulin suussa jäät ketään, jolle minä voisin Joonatanen tähden osoittaa ystävällisyyttä? Tai sitten, onko Saulin suvussa jäljellä ketään, jolle minä voisin osoittaa Jumalan laupeutta? Jeesus on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Hän on kuningasten kuningas ja Herrain Herra. Hän on voiman oikealla puolella Jumalan taivaissa. Elämänsä aikana hän osoitti jumalisuuttaan, rakkauttaan, ystävällisyyttään, laupeutta sillä tavalla, että hän kulki ihmisten kanssa tasajaloin, ihmisten tasolla, lähestyi ihmisiä ja oli rakastava ja ymmärtäväinen ja häneltä löytyi oikeita sanoja. No, en jää siihen enempää. Niin nyt tämä Saulin palvelija sanoo täällä tällä tavalla, että on vielä Joonatanin poika, joka on rampa jaloissaan. Missä hän on? Siipa vastaa kuninkaalle. Hän on Maakirin Amielin pojan talossa Lodebarissa. Ja nyt hieman tästä Mefibosetin historiasta, ihan pieni pala. Neljäs luku jakeissa neljä kerrotaan tällä tavalla, että kun täällä Iisopel murhataan ja Saulin kuninkuus ja tämä valta alkaa hajoamaan, alkaa tappioita tulemaan, niin tällä neljännessä jakeessa neljättä lukua kerrotaan tällä tavalla. Saulin pojalla Joonatanilla oli poika, joka oli rampa jaloistaan. Hän oli ollut 5 vuoden ikäinen, kun Saulin ja Joonatanin kuolin sanoma tuli Israelistä. Silloin hänen hoitajansa oli siepannut hänet mukaansa, lähtenyt pakoon, mutta kun hän pakeni kiireesti, poika putosi, rampautui ja pojan nimi oli Mefiboset. Oli taistelujen sodan aikaa, tappioitten ja pelon aikaa, hätääntymisen aikaa, sellaista, joka sai levottomuutta, shokkia ihmisten elämässä aikaan. Ja niin tapahtui myös, että pieni poika Mefiboset, tuolla kun palvelija tempasee hänet sylinsä, lähtee pakoon henkensä edessä, että tätä poikaa ei tapettaisi, niin pakenai kiireesti, poika putoaa ja rampautui. Kuunteles nyt oikein tarkkaan. Tänä päivänä Jumalan kansan riveissä, ihmisten riveissä, on tämänkaltaisia sisäisesti rampautuneita ihmisiä. En nyt lähde erittelemään, mistä kaikesta tämä on johtunut, mutta tämä tulos ja tuotos on tämä, että on sisäisesti rampautunut. Ei kuulu hyvää tällaiselle ihmiselle. Taistelut ja sairaus, yksinäisyys, ymmärtämättömyys, ylen katse on tällaiselle ihmiselle jokapäiväistä. Tuntuu, että ei ole tulevaisuutta. Ei ole minulla minkäänlaista mahdollisuutta. Nyt taisi olla melkein jo saarnaaja ääni tuossa. Mutta tosiasia on tämä, että tänä päivänä jos milloin eri puolilla maailmaa, teidän kohdallanne, jotka ymmärrätte nyt tätä suomen kieltä, on paljon tällaisia rampautuneita ihmisiä.
on paettu jotakin. On lähdetty karkuun. Tai sitten on käynyt näin, että tässä on, niin kuin tämä hoitajatar vei tätä poikaa pakoon ja hän putosi. On meitä, sinua saatettu johdattaa harhaan sellaisiin asioihin, joiden seurauksena sitten sinä olet sisäisesti rampautunut. Nämä syyt ja seuraukset voivat olla monilaisia. Mutta tänä päivänä sinä olet tällaisessa rampautuneessa tilassa. Työntekijänä, erilaisena työntekijänä tai seurakunnan jäsenenä, veljenä, sisarena. Siellä isä, äiti, tyttö tai poika, mummi tai vaari, tällainen rampautuneena. Ja mulla on ilo sanoma sinulle. Jeesus on tullut etsimään ja pelastamaan sitä, mikä kadonnut on. Aivan niin kuin David tässä, että onko ketään, jolle minä voisin tehdä laupeutta? Onko ketään, jota minä voisin auttaa? Tämä on Davidin sydämen semmoista sykintää ja tämä on samalla Jeesuksen sydämen sykintää sinun ja minun kohdalle. Lähdetään hakemaan täällä, luetaan 9. luku. Mefibosetia lähdetään hakemaan, niin pelko täyttää hänen sydämessään. Ja nyt kun hän tulee jo Daavidin eteen jakeessa 8, Mefiboset kumartui kunnioitusta osoittain ja sanoi, mikä on palvelijasi, että sinä käännyt minunlaiseni koiran raadon puoleen. Tämä osoittaa jo tämän Mefibosetin sisäistä tilaa, elämän tilaa. Ja tämän kaltaisessa tilanteessa on valitettavan moni ja usea Jumalan kansan joukoissa oleva ihminen. Eräänä päivänä on ollut hyvin, ok, mutta tänä päivänä on aivan tämän kaltaista, että hyljätty. Olen kuin koiran raato. Ja niin kuin tämä asuinpaikka, missä Mefiboset oli, niin on suomeksi ei mitään. Kaikki on nolla. Mutta kun hänet tuodaan siinä kuninkaan eteen, niin kuningas sanoi, minä annan herrasi pojalle kaiken, mikä on kuuluva Saulille ja koko hänen suulle. Hän sanoi palvelijalleen. Ja sitten palvelija sanoi kuninkaalle, että palvelija tekee kaiken, niin kuin herrani kuningas palvelijaansa käskee. Halleluja. Seurauksena on se, että Mefiboset itse asui Jerusalemissa, koska hän söi aina kuninkaan pöydässä ja ontui kumpaankin jalkaansa. Hänen elämänsä muuttui pimeydestä valkeuteen, kuolemasta elämään, pelosta rauhaan, murheesta iloon ja onneen. Täysi muutos. Aivan samalla tavalla kuin Jeesus saa tulla pelastajaksi ihmiselle, niin vanha katoaa ja katso, uusi sijaan tulee. Ja se uusi on ihanaa ja se on kaunista. Tässä on tällainen huomionarvoisa seikka, että nyt kun Mefiboset asuu Jerusalemissa, söi aina kuninkaan pöydässä, ei hänen rampautansa näkynyt, kun hän siinä pöydässä söi. Mutta sitten sanotaan, että hän ontui kumpaakin jalkaansa. Hänet on ennallistettu, asetettu tällaiseen ihanaan asemaan. Mutta silti häneltä ei saatu pois eikä otettu pois tätä invalisoitumista jaloistaan. Hän ontui kumpaankin jalkaansa. Ja nyt haluaisin itselleni ja sinulle sanoa, että kun me olemme uskossa, kun Herra saa uudistaa, pelastaa, ilmestyä meille,
Niin silloin uusi luomu saa ihania asioita aikaa meidän elämässämme ja toivottavasti kodeissamme ja seurakunnissammekin. Mutta samalla kun meidät on uudeksi luotu, samalla tavalla kuin Mefiboset, hänet asetettiin tällaiseen kuninkaallisen elämään, kuninkaan palatsiin ja halleluja, kaikki muuttui toiseksi. Niin kuitenkin hänellä oli tämä, jalat oli sairaina, hän ontui kumpaankin jalkaansa. Tällä haluaisin nyt sanoa, että kun me olemme uskovia, niin silti tämä inhimillisyys kulkee meillä mukana. Sitten eräänä päivänä, kun silmämme ummistamme ja voittajana Jumalan armosta pääsemme perille, kaikki vajavaisuus lakkaa ja täydellisyys tulee sijaan. Mutta niin kauan kuin me olemme täällä, niin kauan kuin me vaillamme täällä, olemme Herran omia, niin tämä inhimillisyys on mukana. Mutta pidetään huoli, että olemme kuninkaan pöydässä. Pidetään huoli, että meillä on välit Jeesuksen kanssa kunnossa. Ja ellei ole, niin Jeesus haluaa osoittaa laupeutaan, rakkauttaan ja armoaan sillä tavalla, että me voimme tunnustaa syntimme ja hyljätä ne, ja silloin meille koittaa laupeus. Ja me saamme olla Kristuksessa kätkettynä silloin Jumalaan. Halleluja. Niin kuin tämä tässä, niin saat olla Kristuksessa kätkettynä Jumalaan. Halleluja. Ja Jumalan taivas näkee sinut poikansa työn kautta vapautettuna, pelastettuna, uskovaisena, kristittynä Jumalan lapsena. Onko Saulin suussa ketään, jolle minä voisin osoittaa Jumalan laupeutta? Onko tässä äänen kantaman päässä ja kuuntelemassa nyt ketään, jota Jeesus voisi auttaa? Hän haluaisi. Hän haluaisi ilmestyä juuri sillä tavalla, että se mikä on vanhaa katoa ja uusi tulisi sijaan. Kiitos Jeesus tästä Mefibosetin, Davidin tilanteesta, joka on toisen Samuelin 9. luvussa. Se haluaa osoittaa meille sen, että Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Tällä hetkellä juuri sinä siunaat, sinä armahdat, sinä luot uutta. Herra, sinä armahdat ja autat, että meidän näkökykymme palautuu siihen oikeaan, mikä sinä haluaisit. Halleluja! Pimeys väistyy ja valkeus tulee sijaan. Näin me siunamme toinen toisiamme. Yksilöinä, perheinä, seurakuntana, herätysliikkeinä, kotimaan evankeliumin työssä, lähetystyössä, aina maailman ääriin saakka. Jeesus, me jäämme sinun käsiisi. Sinä haluat osoittaa laupeutta. Sinä haluat osoittaa armoasi. Sinä haluat osoittaa, että loppuun asti sinä rakastat. Voittoon sinä viet työsi. Ja sinussa me olemme voittajia. Kuka on se, joka voittaa maailman? Eikö se, joka uskoo Jeesukseen? Amen.